No niin. Tässä vähän tallista Helsinkiä. Tässä ollaan Stupido Shoppi Hakaniemeen matkalla ja siellä on kaikki levyt -20, niin sehän on syy lähteä katsomaan valikoimaa ja nythän täällä marketissa ollaankin jo, niin tässä olisi tää uusi uunituore Vouden-levy. Tää kiinnostelee. Pony EP, mikähän tää on? Litku Clementissa olisi kyllä hyviä biisejä. Kiss Kiss Baby. Se olisi hyvä. Rakastan sun eksää taisi olla kans tolla. Katsotaan mitä täältä löytyy. Eläkeläisiä. Ozzy Andersonikin vielä löytyy jostain uutena varaston pohjilta. Kick-systeemi on kova levy kyllä. Luda huimaa, sillä on kans hyviä biisejä. Maailman SS Market. Vähän kiinnostais, mutta en oo kyllä kuullut bändiä. Ikivirhettä. Ehkä toi jostain keikalta voisi ostaa, jos sattuisi osumaan kohille. Kaos. Klassikko. Toi varmaan pitää poistaa, vaikka se alkuperäinen löytyykin. Kalevalaakin vielä löytyy. -20 kaikesta on kyllä aika hyvä alennus näin nykyhinnoilla uusista levyistä. Kestää Koisjärven diskoon. Osaisiko joku kommentoida sitä? Konepistoli on kova kreikkalainen bändi. Mary on Hawkins, niillä on kans hyviä biisejä, mutta en mä tiedä olisiko ihan levyn verran kuitenkaan omaan makuun. Melrose eka pitäisi kyllä saada.
No ei. No se olisi TK kanssa keikalla Skenesalissa. Et ehkäpä, jos niillä on levyä vielä, niin voi sen hommata sitten. Siinä on myös hyviä biisejä, mutta se on myös vähän se kokonaisuus, että tulisiko nyt kuunneltua sitä kuinka. Pelle. Problems. Tää kiinnostaa kyllä kanssa. Laitetaan vielä takaisin se. Sitten tää Problemsin uusi EP. Siinä on kyllä hyviä biisejä. Pyhä kouluklassikko. Pääkallokin on just sellainen, että siinä on muutama hyvä biisi, mutta ei kokonaan. Tossa on tosi hyvä. Jari Raaste Fresh, se on kyllä tämän vuoden parhaita levyjä. Santa Lucia. Tääkin vähän kiinnostaisi, mutta ei nyt kuitenkaan niin paljon. Siinä ei tanssii. Tähän se on. Teinipää, tää kans kiinnostelis, mutta siinä oli mun mielestä pari tosi hyvää biisiä, ne loput oli vaan ok. Mut se EP, se pitäisi saada kyllä. Olikohan mulla tää on se uudempi, se mut löytyy, sitä vanhempaa ei löydy. Tervehdys! Elikkä tuli Stupido Marketissa käytyy, kun heillä on koko helmikuu kaikki miinus 20%, niin tää tarjoushan totta kai pitää mennä ja käyttää hyödyksi sitten, koska mulla oli mielessä pari levyä. Mun mielestä se 30 hintaa vaan mun mielestä ollut silleen liikaa. Sitten kun ottaa se miinus 20, niin se on 23 ja risat paljon kiintoisampi hinta heti. Niin pakkohan sinne on lähteä käymään katsomaan ja täytyy sanoa, että tuuri kävi tällä kertaa. Mutta toinen levy, mitä mä lähdin oikein hakemalla hakeen, oli tää Voude, eli tää Stupidon sarja Finnish Punk New Collection Vol 2. Ja tää Voude ei mulle oikeastaan artistina ollut silleen niin tuttu aikaisemmin. Toki nimenä tiesin, mutta en oikein näitä biisejä muistanut. Ja nyt tästä ehdin tämän A-puolen kuunnella ja oli kyllä todella hyvää. Todella hyvää kamaa. Vähän tuli vähän niinku Ratsia ja Problems. No semmonen vanha punk-meininki mieleen. Ja B-puolta en ole vielä kuunnellutkaan tästä näin, mutta oli hyvät soundit. Tikkasin, musa oli tosi hyvää.
Ehkä niin kuin siinä oli joku heikompikin biisi singlen B-puolin joukossa, mutta muuten oli tosi hyvä ja tämän näköinen sisäkansi, joten tämä on aika onnistunut paketti sitten kaikista noista sinkuista sekä etu- ja takapuolen kuvat ja sitten täällä on vielä linear notit insertissä suomeksi ja englanniksi, kun tämähän on Stupido Recordsin ja Punk and Vomitin eli Punk and Vomitin yhteisjulkaisu. Tämä on kyllä tosi suositeltava ostos. Ja toinen levy, mitä mä lähdin oikein hakemaan sieltä, oli sitten sarjan ensimmäinen, eli Problemsin singlet. Ja tää oli viimeinen kappale, mitä heillä enää oli siellä. Että tää painos alkaa olla nyt sit Suomessa myyty, että jossakin vielä jos on, niin kannattaa kyllä käydä varmaankin hommailemassa. No täällähän on sitten tutumpia biisejä kyllä, mutta on tässä sitten aika monta biisiä, mitä mä en ole kuullut. Ja en ole vielä levyäkään kuunnellutkin, ei tästä ole kauan kun mä tulin kotiin. Täällä kanssa singlen kuvat tuolla sisäpuolella, sitten vähän linear tekstiä siinä ja täällä oli myös kanssa inserttiä löytyy, missä on suomeksi ja englanniksi. Pikkasen ehkä tää vaaleanpunainen väri vaikea lukea sitten, että olisi ehkä jotakin muuta väriä voitu käyttää, että en oikein värissä dikkaa, mutta hei, musiikkihan tässä kumminkin ratkaisee ja ehkä näistä sitten tulee ihan kivan näköinen kokoelma, kun näitä enempi tulee, kun on tälleen vierekkäin, että paksut caseboardit näissä molemmissa on. Sitten Tumppi, Varonainen Problems oli julkaissut ihan uuden EP:n, eli ihan uuden tuoren EP Emsalö Lafkalta ja tässä on 4 biisiä, tätä mä lähdin Spotifysta jo kuuntelemaan ja totesin, että nämä on oikeastaan aika kivoja kappaleita. Toki ei nyt mitään uutta ja niin semmoista ehkä ihan ehdotonta, mitä tarvitsisi olla, mutta jotenkin mä dikkasin kumminkin sit meiningistä näistä sitten sen verran, että ostin, mutta tää on sitten ihan kyllä niinku maksisingle-tyyppinen kansi, ohkanen, ei mitään niinku spineä tuolla. Sitten tässä ei ollut edes mitään sisäpussi. Pelkkä levy oli täällä välissä, tai piti laittaa itse sisäpussi tähän näin. Se on vähän turhan ahdas tässä näin, että vähän oli nyt tuntui semmoiselta, että nyt on säästetty kyllä nyt paperipussit siellä, että ei ollut hyvä juttu. Mutta niin ihan mukava levy tää näin ja varsinkin nyt kun sen sai sen alennuksenkin siinä, niin pitihän se ostaa sitten. Sitten levy, en tiedä tarvinko sitä, mutta ostipa nyt kuitenkin eikä Kaos ja ristiinnaulittu Kaos. Tää on tää viimeisin Fight Recordsin julkaisu, missä on läpinäkyvä levy sitten. Sitten täällä on nämä 3 extra biisiä tosta Jalta Highlightilta, Seuraajohtaja, Elektroninen ekstaasi ja Työ tappaa. Kyseessähän on kyllä todellinen klassikkoalbumi ja tää multa alkuperäisenä levynä löytyykin. Mä ajattelin, että otetaan tämmönen niinku kuuntelukappale, niin ei sitten se naarmunut sen enempää kuin on. Ja tässä on nyt sitten tehty tämän näköinen kansiviritelmä, ei ole semmonen iso aukeva julistekansi niin kuin se alkuperäinen sitten on. Mut Kaos, tää on ihan 100% niinku parasta ikinä Suomi Hardcoreen. Kaos ja ristiinnaulittu Kaos. Et ihan niinku pakko pulla olla hyllyssä ja se on siellä ollut jo 40 vuotta. Sitten pari käytettyykin tuli hommattua siinä kun kattelin, niin tämmönen kuin Finrock tupla LP kokoelma. Tämmönen hauska Jukebox sisäkansi. Niin täällä on tämmösiä 60-luvulla nauhoiteltuja rock'n'roll klassikoita löytyy Bipopalulaa Johnny and Peter Soundsin esittämänä ja Hän on sinun, She Loves You, The Houndsia ja Rehtori luiseva Sali Johnnyn esittämänä vuodelta 63 ja Renegadesia löytyy ja Dania Islandersia ja Karolaa ja kaikenlaista, että täytyy kuunnella. Nämä levyt oli tosi kannettu vähän ehkä kuluneet, mutta levyt oli kyllä kirkkaat ja todella hyvässä kunnossa. Mä oon tätä levyä aikaisemminkin pitänyt käsissäni ja pohtinut sen ostamista, mutta jotenkin se on aina sit ollut sen verran
hintavan puoleinen, että mä oon jättänyt sen väliin, mutta nyt tällä 20% alennuksella, niin tämähän oli sitten ihan mukava hinta. Sitten vielä Toivekonsertti 51. Tässä oli kans tosi siisti hinta ja lähtöhinta oli vain 2 euroa. Sain huippuhalvalla ja täältähän löytyy on Irvinia ja Karmaa ja Tuula Siponiusta ja Markko Aroa ja Pepe Wilberia, että kova kattaus, hyvin sekalainen kattaus leviä, mutta mä nyt on näitä toivekonsertteja vähän keräily nyt siinä samalla kun tulee vastaan, niin tähän hintaan kyllä varmasti kerätään. Mutta tää oli tällainen keikka Stupidon Marketissa. Hyvä keikka täytyy sanoa, olen tyytyväinen ja niin ei mitään muuta, käykää Stupidossa. Siellä on mun mielestä Helsingin parhaat Suomi-indie-valikoimat, mikä takia mä sinne usein annan päivänkin. No mut hei, tällaisia tällä kertaa. Se on moi!